Kiitos pohjoismainen yhteistyö. Hei sottapytty, tuo on viimeinen. Mielaisen niin voitat. Oma pikkujätemyllymme. Hei herra, aiotko raahata veljemme epätoivon synkeän kalpeaan varjoon, jossa kaikki on loputonta ahdistusta, tuskaa ja silkkaa kauhua? Joko, on nyt reilu. Älkää erottako meitä, viikatemies. Rakastamme toisiamme, olemme perhe, yhtä, niin kuin nauravat lakit ja Ranskan perunat. Okei, kuulostaa kivalta. Milloin lähdetään? Onks sä karhuja? Haluatko lardia? Aika tylsää. On jo hymissy kaikki veisut. Oisit sä meidän isuki? Tää sanoo, box. Rakastan sua, isä Kultu. On meillä siis ladot. Se onkin mahtavaa. Niin monta kertaa kun mekin puhuttiin Ruotsin lihapulafestareista. Ja nyt me ollaan oikeesti täällä Ruotsissa. 700, yksi lisää ei tapa. Vaikka ei oo sopiva asua? Meidät myös! Tykkään satutunneista. Miksei Afrikan tähti tai Monopoli? Suostua on väistyä. Henkesi on kuin henkäys tunkiolta.